Haus. Sinun täytyisi hoitaa vahtikoira hommaa. Niin. Olisiko se tässä, jos olet teidän piste sitten? Tämä on 44 metriä vettä tossa. Sen kesähän kätkit sulla. Se on ihan tässä edustalla jossakin. Varsin lähellä rantaa. Ei ollut. Ei ole noin pientä nyppylää. Ja mä muistan, että kyllä se joku nimi tuolla on. Eli tästä alkaa kuuluisa Pulkkilan harju. Jonka pitäisi olla näyttävä luontokohde. Hyvin kapea kannas. Menee Päijänteen poikki. Tampereen tunneli.